Moikka, mun nimi on Elli Helisteen ja mä pidän esitelmää kognitiivisen neurotieteen ja neuropsykologian perusteiden kurssilla välittäjäaineista. Ja mä halusin ottaa tämän välittäjäaineet vähän lähempää tarkasteluun, koska kaikki eri välittäjäaineet, serotoniini, dopamiini ja muut, on aika semmoinen puhuttu asia arkikielessä ja mua on aina kiinnostanut se aivojen yhteys esimerkiksi siihen mielialaan liittyviin toimintoihin, niin siitä syystä valitsin tämän. Tässä on ihan lyhyesti sisältöä vähän, mitä välittäjäaineet on, tärkeitä käsitteitä muutamia, sitten välittäjäaineiden luokittelua ja viimeisenä tuolla sitten semmoinen mielenkiintoinen uutinen tuosta aivosuoliakselista. Ihan ensin, mitä välittäjäaineet on? Ne on ikään kuin semmoisia kemiallisia viestinviejiä, jotka saa keskushermoston, lihakset, elimet ja solut viestimään toistensa kanssa. Niiden tärkein tehtävä on siis se tiedonsiirto solusta toiseen. Tuossa kuvassa 1 näkyy hermosolun osat ja hermoimpulssin eteneminen siellä hermosolun sisällä, ja kuvassa 2 näkyy taas tarkemmin synapsialueen keskeiset rakenteet, joissa on Hämäläisen luennonkin mukaan kolme pääkomponenttia. Pullistunutta aluetta täällä kutsutaan presynaptiseksi alueeksi, sitten on postsynaptinen kalvo, tuossa vähän niin kuin sitä vastapäätä, ja niiden välissä sitten synapsirako. Ja myös Banish-Compton jaottelee tämän kirjassaan samaan tapaan, eli hermoimpulssi etenee siis tuolla hermosolun sisällä sähköisesti, niin kuin tuossa kuvassa ensimmäisessä vasemmalla puolella, ja solusta toiseen taas sit välittäjäaineiden avulla, niin kuin toisessa kuvassa nähdään. Hämäläinen kuvaa tätä tapahtumaa pääperiaatteissaan niin, että tuonne synapsiin tuleva hermoimpulssi vapauttaa synaptisissa rakkuloissa olevaa välittäjäainetta sieltä presynaptiselta alueelta tuonne synapsirakoon, josta ne sitten sitoutuu tuonne postsynaptisella solukalvolla oleviin reseptoreihin. Sitten vähän tärkeitä käsitteitä, muutamia. Tähän liittyy aika paljon semmoista vierasta sanastoa, mutta avataan muutama. Ensimmäisenä siellä on endogeeninen ja eksogeeninen. Eli välittäjäaine voi olla joko elimistön itsensä kehittämä, eli endogeeninen, tai sitten eksogeeninen, eli elimistön ulkopuolelta tuleva, kuten esimerkiksi lääkeaineet. Sitten agonisti ja antagonisti. Agonisti tarkoittaa kemikaalia, jolla on samanlaiset vaikutukset siihen hermosoluun kuin välittäjäaineella, ja se ikään kuin jäljittelee sitä välittäjäaineen vaikutusta, kun sitten taas antagonisti vähentää sitä välittäjäaineen vaikutusta siinä kohdehermosolussa, eli silloin niin sanotut vastakkaiset vaikutukset. Sitten vielä eksitatorinen ja inhibitorinen. Eksitatorinen, eli sitä toimintaa kiihdyttävä väliaine, millä on merkitystä esimerkiksi muistamiselle, oppimiselle, aivojen muovautumiselle ja liikkeiden säätelylle. Ja sitten tuolla on tuo inhibitorinen, eli toimintaa estävä välittäjäaine, joka sitten taas esimerkiksi hillitsee sitä keskushermoston toimintaa, kun rentoudutaan ja levätään. Välittäjäaineiden luokittelua. Välittäjäaineet voidaan luokitella vähän eri tavoin. Tässä on 2 pääasiallista välittäjäaineiden luokkaa, eli niin kutsutut välittäjäaineperheet tuossa ensin. Ja sitten välittäjäainejärjestelmät, eli englanniksi ne on neurotransmitter systems. Mutta ihan ensin nuo välittäjäaineperheet, jossa on oikeastaan luokiteltu kaikki välittäjäaineet niiden kemiallisen rakenteen ja toiminnan perusteella alaluokkiin, eli siellä on aminohapot, peptiidit, aminit ja sitten vielä muut. Aminohapoista ensin glutamaatti, keskushermoston toimintaa kiihdyttävä, eli eksitoiva välittäjäaine, eli ne ionikanavat avataan siellä postsynaptisella solukalvolla, mikä sitten aktivoi sitä keskushermostoa. Glutamaatti vaikuttaa kognitiivisiin toimintoihin, kuten ajattelemiseen, oppimiseen, muistamiseen. Ja toimintahäiriöistä voi olla seurauksena esimerkiksi epilepsiaa. Sitten siellä on GABA,
eli gamma-aminovoihappo, joka on keskushermoston toimintaa vaimentava ja estävä, eli sillä on semmoinen inhibitoiva vaikutus, eli ionikanavat suljetaan entistä tiiviimmin siellä postsynaptisella solukalvolla. Ja tämä säätelee esimerkiksi masentumiseen, ahdistumiseen, keskittymiseen, nukkumiseen liittyvää aivotoimintaa. Ja tämän alueen toimintahäiriöt voi johtaa esimerkiksi just ahdistukseen, unettomuuteen ja esimerkiksi skitsofreniaan. Ja suurimmassa osassa sitä keskushermostoa, noin 8-90% toimii välittäjäaineena nämä aminohapot. Sitten on peptidit, endorfiinit ja enkefaliinit. Endorfiineja vapautuu esimerkiksi kipu, stressi, elämyskokemusten yhteydessä, ja niillä on sellainen kipua lievittävä ja hyvän olon tunteen aikaansaava vaikutus. Sitten on amiinit, sieltä esimerkiksi serotoniini, joka on keskeisessä asemassa mielialan, vireystilan, ruokahalun ja ruoansulatuksen säätelyssä. Sitten siellä on vielä muut, missä on tuo asetylkoliini, josta mä kerronkin tuossa välittäjäainejärjestelmien yhteydessä vielä lisää. Välittäjäainejärjestelmät, ne muodostaa hermosolun välisiä reittejä, ja sen takia niitä kutsutaankin radoiksi. Ensimmäisenä siellä on nuo kolinergiset radat. Panich ja Compton kertoo siellä kirjassaan, että kolinergisillä radoilla välittäjäaineena toimii se asetylkoliini. Ja tuosta kuvasta voidaan nähdä, että sitä vapautuu lähes kaikilla aivokuoren alueilla ja vaikuttaa laajasti sen hermoston ja mielen toimintaan. Esimerkiksi huomion kohdistaminen, valppaus, virittyneisyys, ikään kuin sellainen valmius pysyä tarkkaavaisena on näillä radoilla. Näillä radoilla myös muistitoiminnot ja häiriöt voi aiheuttaa esimerkiksi Alzheimerin tautia. Sitten on dopaminergiset radat. Siellä on 3 alijärjestelmää. En mene niihin sen tarkemmin. Ja aina tuosta kuvasta näette sit, missä ne radat sijaitsee tuolla aivoissa. Mutta nämä dopaminergiset radat on mukana muun muassa palkitsemiseen liittyvässä käyttäytymisessä, motoriikan kontrollissa, motivaatiossa ja esimerkiksi tunnevasteissa. Ja näiden alueiden häiriöt voi aiheuttaa esimerkiksi Parkinsonin tautia, tai sitten dopamiinin ylituotanto voi johtaa skitsofreniaan. Sitten on noradrenergiset radat, jotka vaikuttaa puolestaan virittyneisyyteen ja huomion keskittämiseen, uneen, valppauden ylläpitoon ja esimerkiksi muistiin. Ja näillä on sellaiset sympaattiset, eli se toimintavalmiutta lisäävät vaikutukset. Ja häiriöt puolestaan aiheuttaa sit paniikkireaktioita ja ahdistuneisuutta. Ja viimeisenä vielä serotonergiset radat, jotka Panich ja Compton kertoo, että siellä vastaa esimerkiksi univaiheiden säätelystä, mielialasta, seksuaalisesta käyttäytymisestä. Ja Hämäläinen kertoo sit luennolla, että näillä radoilla sijaitsee muistin osalta esimerkiksi uusien muistojen muodostuminen. Ja mainitaan vielä, että serotoniinin toimintaa säätelevät lääkkeet toimii semmoisina antidepressantteina, eli aika yleisesti käytettyjä lääkkeitä. Sitten on vielä tiedeuutinen. Mä löysin aika mielenkiintoisen artikkelin viime vuoden puolella ilmestyneestä Duodecimin lehdestä aivosuoliakselista, joka liippasi aika läheltä tätä välittäjäaineiden toimintaa. Välittäjäaineiden näkökulmasta lyhykäisyydessään artikkelissa kerrotaan, että toiminnallisia vatsavaivoja voidaan hoitaa myös keskushermoston ja mielen näkökulmasta. Eli siellä keskushermostossa muodostuva serotoniini toimii välittäjäaineena ja vaikuttaa mielialaan, vireystilaan, aggressiivisuuteen ja esimerkiksi ruokahaluun. Ja nämä emotiot taas puolestaan vaikuttaa keskushermoston kautta sinne mahasuolikanavaan suoraan hermovälittäjäaineiden, kuten kortisolin ja sen autonomisen hermoston kautta, mikä taas vaikuttaa esimerkiksi motiliteettiin, eli siihen suolen liikkeeseen ja immuunijärjestelmän säätelyyn. Ja tuossa kuvassa voidaan nähdä, että tämä toimii vähän niin kuin tämmöisenä akselina kehänä. Tässä on vielä lähteet. Sieltä voi lukea kokonaisuudestaan tuon artikkelin, jos kiinnostui siitä. Kiitos.